hiukset aivan päin vittu. Älä vitus. Yes. Anteeksi. Selvitetään väli myöhemmin. Kyrpä. Ainoa syy, ettei hän ollut teppä. Ryyppäsi kansansa rahat ja patoi päälälälälälä. Olisi tuhonnut koko valtakunnan, jos minä en. Ja siis... No, me ruvettiin siinä sitten tappelemaan ja... Kyllä se aika hyvin minulle pisti hankkiin. Aika kova otin turpaansa. Vaihtakaa leiket. Tää on nyt ihan paskaa. Hän saattaa valehdella. Hän pelkää. Onhan meillä vastamerkki. Kyllä meillä on. Hyvä. Ja toinen kuolema. Nyt tää ei toiminut yhtään. Mä olen täällä jotenkin ihan hyödyllistä. Ota nyt, sori. Älä seisoo sinne. Anteeks, nyt mä vaan naurattaa se, että hän ei tehdä vittu mitään. Vittu, mun on niinku pakko stimuloida itseäni, muuten mä nukahdan. Katsojat oli nauhalle. Shall we shoot? Mä oon digitoinen sormies. Kohtaus 8, kuva 11. Kohtaus 38, kuva 3, otto 1. No niin, menis nyt siinä. No niin. Oli hyvä pyörähdys. Ja kohta se unohdetaan iäksi. Vai vittu, toi oli ihan vitusti liian tota noin, spede sammuttaa kyttelää. Tuleni vitust! Otto 2, Mitä helvettiä nyt tapahtuu? Anteeksi. Kuka sä oot? Mä en tiedä mikä vittu tää on. Okei, otetaan uusi. Ei, mitä haluat? Tää kanava on. Älä sano mitään nyt. Noni. Aaaaah! Vittu kun mä näin kun sua naurat! Vittu! Vittu! Aaaaah! Hyvä meininki! Siis me ollaan ihan täällä muina professionaaleina. Okei! Nyt Kasperi sä et oo tässä kuvaa sen. Noni. Okei. Onks... Okei, noni, let's go, let's fucking go. Herra komentaja. No niin, se sinne heti. Tarkoitin mä teitä! Vittu. Oh noin, mun rekula. Pitäis nyt omaa tämän käskynsä ja... Mitä vittu? Älä heiluta sitä noin paljon!
No kun mä... Kuningas! Hän kohdataan. Haluatte tilanteita. Ihan chillisti. Kuningas käsky tuomaan tämän käskysen.